Missä vaiheessa sä menit kuitenkin politiikkaan tässä, niin kuin me puhuttiin, että sä tulit Suomeen ja sitten pikkuhiljaa lähdit työelämään ja kouluttautit eri paikkoihin, keksit tällaisen hienon projektin. Missä vaiheessa sä, politiikka tuli tässä aikajanassa niin sanotusti? No, politiikan 10 vuotta sitten mä olin silloin Kalevan-virastossa töissä ja on tietysti joutunut käsittelemään paljon lastensuojeluun liittyviä asioita ja tietysti ihan luonnollisesti syystä osa asiakkaista olivat mun taustaa omaavia perheitä. Ja sitten siinä porukassa sitten muutama ihmistä sitten tulivat mulle puhumaan, että voisitko ystävällisesti asettua ehdokkaaksi kuntavaaleihin. Ja se oli mulle vähän jotenkin yllätys, koska ei mun suvusta eikä mun perheessä ole koskaan politiikasta puhuttu, eikä ole meillä mitään perinnettä, että joku meidän perheenjäsenistä on kiinnostunut politiikasta. No sitten mä vähän jäin miettimään ja sitten katselin puolueiden ohjelmia katsoin ja no silloin sosiaalidemokraatit olivat pikkusen ehkä lähempänä sitä ajatusmaailmaa, mitä mä silloin ehkä osittain halusin edustaa ja kokoomuskin oli sitä paljon ja vihreätkin, mutta sitten mä tulin siihen tulokseen, että et sinä voi olla kaikissa puolueissa, että jossain on aloitettavaa ja katsotaan, että joo ja mä oon hyvin itsepäinen ihminen, hyvin pragmaattinen ihminen siinä mielessä, että mä en pakene paikasta toiseen, mutta kuitenkin alussa mä päätin, että mä katson ainakin yhtä. Ja jos osoitautuu, että ei, jos ei ole poliittinen koti, niin sitten mun täytyy miettiä, mikä on sitten seuraava askel. Ja siellä mä olin jonkun aikaa siinä sosiaalidemokraatissa. Mutta sitten mä päätin, että siinä oli paljon semmoisia hyviäkin asioita, mutta se ei, politiikassa sanotaan, että poliittinen koti, niin se ei tuntunut siltä. No sitten mä tutkin sitä kokoomusta ja huomasin, että siellä oli paljon semmoisia asioita, mitkä ehkä edustivat sitä taustaa, mitä mä ehkä sain mun perheeltäni, yrittämistä ja eteenpäin katsomista ja vaikuttamista. Ja sitten kokoomuksessa on se hyvä puoli tietysti ainakin mun näkövinkelistä, että pidetään huolta kaikista kansalaisista, kaikista ihmisistä ja lapsista, varsinkin vanhuksista, eläkeläisistä, niistä kaikista, jotka eivät itse omillaan tuu toimeen. Niitä pitää huolehtia. Mutta sitten tietysti taloutta pitää huolta. Ja sitten työ. Koska mä oon itse henkilökohtaisesti sitä mieltä, jos ihmisillä ei ole töitä, eihän meillä ole mitään hyvinvointia. Sulla ei ole fyrkää taskussa, millähän sä sitten elätät itseäsi. Ja sitten se tasa-arvo, että ihmisiä ei saa laittaa paremmuusjärjestykseen. Että noja. Tässä me ollaan kaikki samassa veneessä. Tämmöisiä juttuja, mitkä ilahduttivat minua siinä kokoomuksessa. Ja sitten sen lisäksi kokoomuksessa minua ilahduttaa, että minua ei nähdä, että mä edustan joku porukka tai joku maahanmuuttaja. Mä oon siellä Mukhtar Habib ja jos mulla on joku agenda, mua kuullaan ja tuetaan ja kannustetaan ja ihan oikeasti aidosti tuetaan. Eikä niin, että okei, sä oot maahanmuuttaja, sä tuot meiltä ääniä joltain porukalta. Ja sitten sen jälkeen sitten kukaan ei välittää susta. Mikä on tapahtunut monille, että jotka on jopa pitkälle päässytkään, että huomasivat sitten sen jälkeen, että ei heidät edes nimettä mihinkään luottamustehtävään. No se on ihan normaali politiikassa, että siihen taistelu on niin kovaa ja eihän ne entisetkään luopu niistä omista paikoistaan näille uusille ihmisille, että kyllähän täytyy jotain kompetenssia pitää olla, että sä saat sitä paikkaa. Ja sen takia mä sitten lähdin tähän kokoomukseen, niin mä oon ihan tyytyväinen ainakin toistaiseksi.